Forssan Marta tässä valmistelee vuotuista Karjalanpiirakan leipomistapahtumaa. Meillä leivotaan joka vuosi Hakkapelitta tapahtumaan satoja Karjalanpiirakoita. Käytetään nykyään paitsi ihan perinteistä piirakkapulikkaa myös pastakonetta. Sillä tulee paljon nopeammin ja tulee ihan hyvää ja tasaista jälkeä. Mutta piirakkaa käytetään myös, varsinkin vanhemmat Marta tykkää käyttää piirakkapulikkaa. Siinä tuodaan toista pastakonetta, koska meillä tosiaan niitä tehdään niin paljon, niin pitää nopeasti saada näitä pohjia valmiiksi. Siinä on meidän vanha kokenut piirakan tekijä Elsa tuonut oman pulikkansa ja odottelee vaan, koska tulee taikina, että saisi päästä tekemään. Tässä alkuvaiheessa on paljon odoteltavaa, kun ensin tehdään näitä alkuvalmisteluja ennen kuin päästään sitten varsinaiseen työn touhuun. Takana odottaa uuni jo valmiina. Siinä jaetaan puuroa eri astioihin sitten, kun tästä tulee tämmöistä enemmän teollista toimintaa, niin sitten jokaisella on astia edessä. Karjalanpiirakkoihin tuleva puuro on ihan tavallista riisipuuroa, mutta vähän löysempää ja siihen laitetaan myös kananmunaa. Airi siinä käsittelee jo aikaisemmin tekemänsä piirakkataikinaa. Ja tuohon taikinahan on hyvin yksinkertainen. Siihen tulee ruisjauhoa, vehnäjauhoa, vettä, suolaa, vähän öljyä. Ja siitä tehdään ensin, niin se tehdään pienempiin osiin, jota on sitten helpompi käsitellä. Eli Airi tästä tekee 4 osaa tästä yhdestä annoksesta. Pöydällä pitää olla paljon jauhoa, koska sit muuten taikina tarttuu pöytään ja se ei ole yhtään kivaa. Sitä piirakkataikinaa käsitellään hellävaraisesti, ettei sinne mene sitten semmoisia jauho-onkaloita. Se pitää kauniisti saada levitettyä ensin ja sitten leikattu 4. Airi tekee 4 saman kokoista osaa siitä. Sitten siitä tehdään, nyt koitellaan tuossa, että onko se sopivan kovaa se taikina, kun se pitää olla just tietynlaista, että se pohja ei mene rikki ja sitten pastakoneeseen vaaditaan vähän kovempaa pohjaa kuin käsin tehden. Siinä Airi tekee siitä tämmöisen pitkän pötkön, josta sitten on helpompi leikellä ne jokaisen piirakan pohja. Eli tässä nyt Airi leikkelee näitä pieniä osasia, joista jokainen on sitten yhden Karjalanpiirakan pohja. Helmi laittelee näitä tällaisiksi pannukakuiksi, josta edelleen niitä sitten levitetään tuolla piirakka kaulimella, pulikalla. Joo, siinä jatkuu tämä homma. Siinä sitten edelleen nyt Helmi leikkelee tätä taikinaa, eli tässä jokainen Martta osaa tehdä kaikki vaiheet, niin sitä voidaan sitten myöskin vaihtaa kesken, mitä kukakin tekee. Ja siinä puuroa laitellaan paremmaksi niin, että siitä tulisi pehmeätä ja hyvää. Sitten jos puuro on vähän liian kovaa, niin siihen voi lisätä maitoa vielä tässä vaiheessa. Elsa tuotu maitopurkkia ja siitä lisätään, saadaan sopivan paksusta puuroa, mikä on helppo levittää. Ja mikä myöskin siinä piirakassa sitten on herkullisen kosteen. Siinä sitten Helmi käyttelee tottuneesti piirakkapulikkaa. Koko ajan pitää vähän lisätä jauhoa, koska toi taikina on sellaista, että se tarttuu tuohon pulikkaan helposti ja myöskin tuohon pöytäpintaan.
Se ei ole yhtään väliä, jos näistä piirakoista tulee vähän isompi tai pienempi. Että ne on kaikki, kun ne on käsin tehty, niin ne voi olla vähän erilaisia. Ne on kaikki emäntänsä näköisiä. Ja kyllä kaupasta saa halvalla ihan klooneja, mutta me ei haluta niitä, kun me halutaan, että se näyttää myös käsin tehdyltä. Elsakin rupesi leikkelemään tuosta noita pikkuosasia, niin Helmi saa taas niistä sitten laitella eteenpäin. Elsa on myös vanha tekijä tässä, niin Elsakin rupeaa tekemään näitä omilla välineillä näitä piirakkapohjia. Näitä pohjia tarvitaan meillä sitten todella paljon, koska me tehdään miltei koko vuoden tulos tulee pääasiassa hakkapelitta myynnistä ja siinä suurin tekijä on Karjalan piirakka. Niitä tehdään sitten yksi perjantai koko päivä, leivotaan Forssa seurakuntatalossa. Siinä on ryhmätyötä parhaimmillaan. Noita voi laitella päällekkäin noita piirakkapohjia, mutta sitten täytyy muistaa laittaa jauhaa joka väliin, koska muuten ne tarttuu kiinni. Ei tässä meillä kerki kuivumaan, kun meillä on tämmöistä niin kuin melkein liukuhina työtä siellä, mutta jos yksin tekee, niin tuohon joka vaiheessa kannattaa myös miettiä, että miten se saisi pysytettyä kosteena noin, ettei ne kuivu reunoista nämä ohuet piirakkapohjat. Se on semmoista tasapainoilua tuon jauhomäärän, koska se on liikaa ja koska se on sopivasti. Siinä sitten siirryttiinkin tuolle pastakoneen puolelle, että Eila pyörittää pastakonetta ja Kaija laittelee siihen näitä taikinakokkareita. Siinäkin pitää ensin se taikina muotoilla sopivan pyöreiksi. Sitten vasta laitetaan koneeseen ja siihen laitetaan 2 kertaan niin, että tulee sekä pituutta että leveyttä. Se menee paljon nopeammin kuin tuolla piirakkapulikalla. Yhtä hyviä ne on pastakoneella tai pulikalla tehdyt. Sitten laitellaan riisipuuroa ja nyt se näkyy olevan sopivan löysä, että se hyvin levittyy. Sitä saa laittaa ihan noihin reunoihin asti, mutta jättää siihen sitten sopivasti sitä reunaa, että sitä pääsee rypyttämään. Helmi on siirtynyt sinne piirakkamestarina myöskin näyttämään mallia, miten Karjalan piirakoita rypytetään. Ja tämähän on sitten, että tuohon voi jättää pienemmänkin väliin tuohon, jos tykkää ja laittaa vähän vähemmän puuroja, enemmän kuorta. Että jokainen tekee semmoisia Karjalan piirakoita, kun itse tykkää. On hankala ottaa pois tuota riisipuuroa, jos on sattunut tulee liikaa, koska sitten helpolla se pohja rikkoutuu, jos sinne menee sorkkimaan millään teräaseella, kuten lusikalla. Siinäkin pitää olla sitten koko ajan muistaa pitää pöytää jauhosena, koska muuten se varsinkin, kun siihen tulee toi kostee riisipuuro täyteen, niin se hiukan kostuu se pohja, niin hetken kun se siinä pöydällä seisoo, niin sitä ei enää saakka siitä pellillä. Sinne tuli jo taakse sitten pelli. Siitä Kaija laittaa niitä tuosta pöydältä lastalla pellille varovasti. Mutta ne voi laittaa ihan viereen, koska ne ei paisu siellä, kun ne paistuu. Ne ei enää kohoa.
Ja ollaan laitettu leivinpaperille, niin säästö siitä pellien voitelulta. Ja sit kun se voikin voi siellä palaa, niin se ei välttämättä ole paras mahdollinen vaihtoehto. Mutta käytetään leivinpaperia sitten moneen kertaan. Että otetaan aina, kun on yksi pellillinen paistettu, niin laitetaan se leivinpaperi sitten seuraavalle pellille. Niin kauan kuin se paperi on palannut. Ne on kuitenkin aika isoja nuo lämpötilat. Et uunissa voi olla semmoinen 250 astetta. Niin leivinpaperi palaa sitten jo muutaman kerran aikana ja sitten täytyy vaan vaihtaa. Siinä taas jauhotetaan pöytää, että saadaan piirakat liikkeelle. Se on hyvä, kun siinä on iso porukka tekemässä, niin siinä ei tarvitse huolehtia siitä, että pohjat kuivuisi. Puuro yleensä keitetään monta kattilallista. Kukakin keittää sen kotonaan, niin sitten vaan tuodaan ne kattilat tuonne seurakuntatalolle. Ja sitten siitä ne valmistellaan ne puurot vielä sopivaksi ja jaetaan osiin ja lisätään kananmunaa ja maitoa ja sitten ruvetaan levittää piirakkapohjille. Siinä näköjään on vähän jaettu tuotakin hommaa, että yksi Martta laittaa pastakoneesta yhteen suuntaan ja toinen toiseen suuntaan. Niin menee mukavasti, nopeasti. Ja jauhopussi siirtyy pöydällä, kun jokainen tarvitsee sitä jauhoa, muuten taikina tarttuu. Tämä on ihan hauskakin tapahtuma, tämä meidän jokavuotinen leipomushetki. Siinä tulee sitten juteltua myöskin omia ja vähän muidenkin kuulumisia. Tämän jälkeen on semmoinen olo, että on tosiaan tehnyt jotain. Kun täältä leipomisesta pääsee, niin tietää, että on synnyttänyt jotain tärkeää. Tämän jälkeen sitten aina seuraavana päivänä on se alkaa hakkapelitä tapahtuma ja siellä me sitten Martat vielä seistää myymässä näitä meidän tekemiä piirakoita. Niitä on kiva myydä, kun tietää, että ne on hyvin tehtyjä korkealaatuisista suomalaisista aineista. Eikä ole säästelty voissa eikä kananmunassa eikä missään, että ne on sitten sen hintansa väärtit. Siinä Anita laitteleekin sitten otti jo yhden pellillisen uunista ja siihen täytyy jatkuvasti niitä pellejä valmistua ja siinä jo seuraava täytyy laittaa uuniin. Ja se paistoaika on se lämpötila on semmoinen yli 250 astetta ja niin paljon kuin uunista nyt saa irti. Ja paistoaika on yli 10 minuuttia, mutta se voi joskus viedä 15-20 minuuttiakin, riippuen miten paljon se uuni on ehtinyt siinä jäähtymään. Mutta toi munakello siinä on pakko olla, ettei ne jää unohduksiin, kun meilläkin on monta pellillistä menossa yhtä aikaa. Sitten paistamisen jälkeen niin ne vielä voidellaan tällaisella voivedellä. Siinä on melkein yhtä paljon vettä ja voita. Ja jokainen piirakka voidellaan sitten tällä vedellä. Ja se pitää olla se vesi hyvin kuuma, ellei kiehuvaa, koska muutenhan se voi siitä taas erottua, niin ei sitä pystykään käyttämään tähän voiteluun. Ja sitten ne saa jäähtyä, ne kuumina voidellaan, mutta sen jälkeen ne saa jäähtyä vielä pitkän aikaa ennen kuin niitä laitetaan laatikkoon. Et ei niitä voi laittaa lämpiminä päällekkäin, koska sitten ne tarttuu toisiinsa ja niistä tulee rumia ja hankala myydä. Näistä on jokainen vaihe on
voi sanoa yhtä tärkeä.